mukaan DJI Osmo Mobile 3 komboa. Ja mä astin tähän myös tämmösen teleskooppivarren, katsotaanpa se ensin. Tää tuli siihen perään. Katsotaan miten käy. No niin, eli siinä on se DJI Osmo 3 pakkaus ja se aukaistaan, niin siellä on tämä pelkkä laite. Ei mahdu nämä lisää olla tänne, se olisi hyvä, jos nyt edes mahtuisi tänne 3 jalkaa, mutta ei mahu. Tällä pitää pärjätä. Laitetaan tuohon pöydälle. Ruokalan kiinni. Eli ensin tuolta näkyy tuo Folderex. Siihen laitetaan. Noin. Se on. Näin pitäisi olla. Ja sitten ruvetaan tasapainoon. Noin, nyt alkaa olemaan aika hyvä. Sitten laitetaan päälle. Pidetään muutama sekunti pohjaa. Noin. Eli se perustoimellisuus on siinä, että se pitää suorassa tuo. Horisontti pysyy koko ajan suorassa. Ja liikkuvaa kohetta on helppoa.
kuvata, koska se kuvan vakain tekee kuvasta hyvin tasaisen. Eli 2 kertaa täältä painetaan tuosta M-stä, niin saadaan portrait mode päälle. Ja jos nyt haluttaisiin vaikka tämmönen paneerausvideo tehdä, niin onnistuu hyvin kevyesti. Saa hyvin nättiä tasaista kuvaa. No, mikä tuotti ongelmia, niin rullaluistelussa tällä etukameralla ei voi laajakuvaa kuvata, en saa itteeni mahtumaan kuvaan myöskään tämän tikun kanssa, koska tällä saa sitten pituus välissä, sen saa tuohon perään kiinni, mä näytän sitten myöhemmin. Mutta piti käyttää tuota kesturekontrollia, että sai sen sitten nauhoituksen päälle, koska jos nää kuvaan näin päin, niin et nää tiedä, saat sen träkkäyksen. Ja sitten jos katsotaan tuota kohteen seurantaa, niin päätetään taas tuolla laukaisunappulaa tuolla ensin 2 kertaa suoristetaan noin ja sitten 3 kertaa vaihdettiin etukamera. Nyt voidaan täältä maalata kohe noin. Nyt voisi laittaa rekordtikin päälle. Nyt se seuraa mua. Nyt oli vähän kiikkä. Se on hyvä. Zoomien ei toimi ollenkaan etukamerassa. Laitetaan takakamera päälle, niin me voidaan täällä zoomailla ja me voidaan laittaa tää wide angle. Tällä sai sitten koko kropan siihen rullaluistelun kuvaukseen, niin mahtuu kuvaan. Mutta nythän mun pitää kuvata näin päin. Ja tietenkin tämä tikku tulee myös kiinni tuohon sitten. Mutta miten mä laitan sen päälle? Miten mä kerron sille, että träkkää mua? No, sitä varten on olemassa täällä tämmönen gesture control. Eli ele-ohjaus. Laitetaan se päälle tuosta, noin. Nyt se on päällä. Mutta katsotaan miten se nyt toimii. Tää pitäisi toimia 2 eri tavalla. Eli tämmönen V. Se lähti saman tien näköinen toimimaan. Nyt toimii hyvin, mutta rullaluistelessa se ei oikein toimi. Nyt sillä on rekordi päällä. Kuvaamaan koko ajan. Voidaan katsoa minkälainen se tuli sitten. Tää on vähän takilöksi. Hyvä. Josta voidaan laittaa sitten off. Katsotaan millainen siitä tuli. No sitten on timelapse, sitä en kerennyt testata. Se on kätevä, että sillä pystyy, että se kamera kääntyy pikkuhiljaa 2 pisteen välillä. Ja sitten saadaan siitä timelapse.
Tää on tosi näyttäviä. Katsotaan, että eihinkö mä vielä kuvata jonkun esimerkin. No niin, kokeillaan kuitenkin timelapsia täällä myrskyn keskellä. Tästä jo näkyy, että kun tätä kääntelee jalustalla, niin se vähän viiveellä kääntyy. Tosi pehmeä kuvasta saa jalustalla. Eli täältä tulee tämmönen alavalikko. Interval on 0,5 eli puolen sekunnin välein ottaa kuvaa. Nyt olisi 1 minuutti. Laitetaanpa 5 minuutin timelapse. Ja sitten tää path on se millä se ohjelma ja se rata. Laitetaanpa vähän suorempaa. Noin. Tällä pathillä saadaan sinne niitä, mitä se seuraa sitten siinä. Tuli joku tutoriali. Nyt laitetaan eka piste. Noin, se muistaa tämä ja laitetaan vain 2 pistettä. Hetkinen, eipä käännetäkään näin, ei tietenkään tästä jalustasta, koska sehän ei ole mahdollista kääntää. Vaan käytetään tätä joystickia. Nyt se on äärimmäinen asento. Pistetään tähän toinen piste. Noin. Nyt varmaan jos haluat tuossa päälle, niin painetaanko me tosta, niin se lähtee sinne alkuun. Nyt se lähti kuvaamaan. Se 5 minuuttia kuvaa. Siirtyy 5 minuutin aikana tuosta pisteestä A pisteeseen B. Katsotaan millainen siitä tulee. No sitten hyperlapse. Hyperlapsessa olisi ajatus, että me liikuttaisiin. Ja sitten nopeutettaisiin se. En ole ollut kovin vakuuttunut niistä, mitä olen nähnyt. Ne ei ole ollut kovin kummoisen näköisen teemistä kuvaa. En ole testannut koko toimintoa. Storya en ole myöskään testannut. Tää on ehkä tämmöistä somajuttua tämästä. Slow motion toimii hyvin. Siinä ei mitään nyt välikkyä. Ottaa paljon välikettä noista laisetutkista. No sitten kiinnostavaa, kun huomasin, että siellä oli tuo Hitchcockin esittelemä Dolly Zoom. Hitchcock käytti sitä eka kerran tuossa Vertigo-elokuvassa vuotta 1958. Itse muistan sen parhaiten Taru Sormusten herrasta, kun kävi katsoi sen leffateatterissa ja siinä todella vaikuttavasti oli kuvattu tuo uhka metsästä. No, tällä sitten yritin tehdä samanlaista. Ei oikein meinannut onnistua. Jos droneen vertaa tätä, niin kyllä kävelyä, juoksua on hyvä kuvata, hyvin tasainen, mutta ei se ole kuitenkaan sama asia kuin leijua drone. Sillä ei jalkoja. Se on hyvin tasaista menoa. Eli täällä on Dynazoom. Tämä on se Dolly-efekti ja siinä on 2 eri vaihtoehtoa. Ja mitä siinä niin tapahtuu, niin siinä pidetään se kohde samankokoisena, mutta fyysisesti joko zoomataan kauemmaksi, siirretään kameraa kauemmaksi, mutta zoomataan samaan aikaan, jolloin meidän se tausta näyttää, että se niin nousee sieltä esiin tai siirtyy kauemmaksi. Eli move out tai move in. Ja katsotaan miten ne on onnistunut testit. Tässä on näitä otoksia.
Siinä on tuo panoraama. Panoraamahan voitaisiin kokeilla ottaa tästä autotallista. Katsotaan miten se onnistuu. En ole testannut koko toimintoon. Pystyyköhän panoraamaa ottaa etukomerolla, niin se näkyisi. No niin, panoraama etukomero. Mistäs me laitetaan se päälle? Oho. Okei. Okei. Se otti 9 kuvaa. Tämmönen siitä tuli. Näköjään liike ei ollut kovin hyvä. Laitetaanpa uusi. Jos se välitetään olla paikallaan. Nyt se ottaa. No niin. Siinä on varmasti megapikseleitä paljon, koska se koosti 9 kuvasta. Joo, en tiedäkään, että se ottaa noin monta kuvaa. Siinä se autotalli nyt on valmiina. Autotallinteesta tulee semmonen ihan minisarja. Eli remontoijan koko autotalli ja tässä on tää valmistelus. Sinne nähdään sitten miten tää saavutettiin ja miksi päädyttiin tämmöisiä ratkaisuja. 150 taitaa olla suurin piirtein tämän kompo boksi, jossa on tää. No tää laukku ei ole kovin tarkkaan, mitään muuta sinne peli mukana. Sinne mahtuu tuo itse Osmo-mobiili 3. Ja sitten tämä oli parikympin tikku alumiinia. Perästäkö? Tää on alumiinia, tää on kevyt. Hyvä tikku. Täältä voitaisiin esimerkiksi valita joku kohde, jota seurataan. Vaikka tuo DJ Osmo laatikko. Noin. Täältä voidaan maalata. Laitetaanpa yksi laittaa offilla. Noin. Nyt se on seuraavassa. Nyt voidaan täältä vaikka katorajasta kuvata sitä. Katsotaan millainen tästä tulee. Ja tästähän nyt tämä Osmo-mobiili 4 julkaistu ihan vasta, että siinä oli tullut uutena, että oli magneetilla tämä kiinnitys tähän kameraan. Mutta ei siinä niin hirveästi Active Tracking 3, eli sama tekniikka, mitä myös mulla on tuossa Mavic Airissä, Droneessa. Droneessa se toimii oikeastaan vielä paremmin. Tässä on vähän tää mekaaninen ongelma, että aina ei tajua, että missä asioissa on kääntyy. Plus sitten, jos laitetaan ihan, laitetaan tuo takakamera, video ja sitten laitetaan se wide angle, niin huomataan, että siinä alanurkassa pikkusen näkyy tuo. Se näkyy tuo kehys, ettei se kestä ihan wide zoomilla. Nyt se taas näkyy. Pitäis pikkusen zoomata eteenpäin, ei ne noin paljon. Mä oon tehnyt sen, että mä oon käyttänyt 0.6 wide zoomia. Wide angle 0.6 wide angle. Tässä se ei näy.
edullinenhan tämä kyllä on. Se on hyvä. Ja jotakin juoksussa, lenkkeilyskuva, niin siinä on kallia hyötyä. Tää iPhone 11, sen oma kuvapakai on erittäin hyvä. Ettei en ostaisi pelkästään siihen. Mä itse tarvin tähän tikkuhommaan. Mulla oli se rullaluistelun kuvaus ja muuten täällä sitten voi muutenkin kuvata sellaisia Fedrone shotteja, jossa mukavasti kuvataan droneella, mutta oikeasti onkin vaan tikku. Tässä muutamia esimerkkejä. Ja siinä on se hyvä puoli, että kun ei kaikissa paikoissa ei saa kuvata, tai sitten ihmiset ei tykkää, että kuvataan. Se alkaa olla aika iso ongelma, että dronekuvia pidetään joinakin häirikköinä tai pervana, jotka kyttää sieltä ihmisiä. Siitä tässä sammasta ei ole ollenkaan kyse. Tämmöistä tää on. Näillä mennyt. Mutta tosiaan 3 tähteä on tälle suhteelle. Ihan hyvä, mutta DJ droneilla on ollut niin tyytyväinen, että pikkusen odotin enemmän, että rulluluistelussa kun yritin kuvata ensin, niin olipa hankalaa. Kamera pyörii ihan miten sattuu. Ei tullut hamsta ikävä tulla yhtään mitään. Kunnes sitten alkoi oppimaan nämä mekaaniset. Eli tätähän ei voi, kun tätä nyt näin käännetään ja näin alaspäin, niin tai toisinpäin tätä ei voi kääntää. Ja pitää kääntää nimenomaan tätä oikealla. Siihen oppii sitten pikkuhiljaa, mutta jos vertaa droneen, niin no, se ei tosiaan niin tasainen, mutta eihän tämä olekaan sama tuote ole, eikä sama hinta. Hinta on noin 5 tai 10 droneen hinnasta. Ja tää on hyvin kuitenkin integroituu sitten siihen sun puhelimeen, mikä sulla on. Jos on näin hyvä puhelin kuin iPhone 11, niin siinä itse asiassa on tosi hyvä kuvapakai. Hyvä tuote ajaa asiansa. 3 tähteä. Sisurent.com. Vuokraappa ite. Sisukkaat.com. Täsmätyötä tekijöiltä teettäjille.